Moi ja tervetuloa ensimmäisen roundin viimeiseen korttiin. Ja tänään mukana on putteri, midari ja driveri. Ensimmäisenä radalle tulee. Ja ensimmäisenä tosiaan P2D-line. Pro putter. Mä tykkään sit tosi paljon heittää. Se oli ihan ennakkosuosikkina täällä. Siitä hieno heitto. Menee ohi mandosta. Ja seuraavana hyvin. PDG on hyväksytty. Eliksiirin midari. Seuraavaksi eliksiirin midari. Semmonen ollu jo, mutta tää on semmonen niinku, että ei oo päkistä. Ja tää on vähän kalliimpi. No, se jää, vähän jäi käteen, mutta se on ihan hyvä. Joo, Mako 3. Champion Mako 3. Mun yksi uusimmista kiekoista. Tosiaan midari. Luvut on 5-5-0-0. Ihan kiinnostava. Ja nytten tulee Saintin toinen versio, eli Saint Retroline. Ja siitä hyvä pelastus Mako 3:lta. Hieno. Ja tää on hieno heitto. Ei osunut mihinkään puuhun, meni ihan siihen korjuureen. Se oli todella hieno heitto. Tämä taas vähän jäi käteen. Ja liian suora. Siitä haetaan sitten vaan tuplabogia. Ja siitä hyvä heitto T2D-lainilta. Täältä Sointin toinen heitto vähän lipes. Mut siinä on ihan hyvä puttipaikka. Ja siitä vähän vaikeuksia puiden kanssa, mutta siitä löytyy hyvä väliä. Se on ihan lähellä tossa. Tästä paariputti vähän liian lyhyt, vähän liian matala. Tästä double bogey champion Mako 3:lle ja midarille ja P2D-linelle paari. Ihan hyviä lähtemättä. Ja bogey saintille. Tästä vähän jää käteen, mutta ei nyt kauheasti osunut puihin. Se on ihan hyvällä paikalla. Siinä vähän lipes, mutta siitäkin on ihan helppo, jos vuorella heittää. Ja viimeinen heitto oli aika hyvä. Vähän meni pusikkoon, mutta siitä hyvä heitto Mako 3:lta. Hyvä pelastus taas. Ja siinä toi oli hyvä heitto, mutta pikkasen osui puuhun. Ja tästä näin. Oi. Se lipesi ihan kunnolla. Mutta siinä on bogin pelastusaineksia. Siinä mä en ole nyt varma, että lähdin mä oikeesti hakemaan tuolta puolelta puuta. Se oli hyvä heitto, mutta taisi vähän rollata. Siinä jos hyvä putti tulee, niin menee sisään. Tästä eliksiirin pidari. Se oli lähellä. Se oli oikeasti lähellä. Se ei ehkä näkynyt niin paljon, mutta jep. Tästä Saintin toinen putti tänään ja ei mene sekään. Tästä P2D-line Pro Putter. Hieno heitto. Ja bogi. Bogi frame tuli tällä kertaa. Siinä osui siihen rajapuuhun, mutta ei se mennyt OBC:n. Mutta siitä on vähän vaikeet heittää. Se oli hyvä heitto, hyvä suora heitto. Mako 3:lta. Pro putter. Hyvä heitto. Just tuolle vasemmalle puolelle, niin se on lähempänä korja. Tässä taas pikkasen jäi käteen ja out of bounds. Tästä, niin kuin näette, toi puu pitäisi kiertää. Vähän liian leveä ehkä, mutta siinä on hyvä paikka.
Näkee kai korin. En ole ihan sata varma. Tämä oli todella huono heitto. Drop zoneilta. Siinä otetaan isoja lukuja. Tämä vaikutti tosi hyvältä heitolta, mutta vähän se jäi lyhyeksi. Ja Kaars liikaa. Tää taas lipes. Lipes pahasti ja ei edes mennyt mäkeä alas. Tämä taas, se oli hyvä heitto. Just semmonen mitä mä halusin. Ja tästä saintin 4. taitaa tulla. Ja liian lyhyt. Mutta siinä on puttipaikka. Tästä P1D-lain ja hioin. Todella hyvä. Kyllä kelpaa. Sitten Mako 3. Vähän huono, mutta se meni ihan hyvälle paikalle, niin siitä vaan bogia nassuu. Siinä oli saintin putti, mutta ei mene. Eli Mako 3:lta bogi ja tripla bogi saintilta. Se vähän niinku ratkaisin, että se ei nyt kovin helposti ainakaan pääse niihin parhaisiin pisteisiin. Tää on siis tosiaan viimeinen kierros. Viimeinen kortti tätä roundia, eli lopussa sitten näkyy kaikki ne. Ja tästä hieno heitto. Vähän osu puuhun, se olisi mennyt vielä pitemmälle. Ja tästä näin Saint Retroline, todella, todella hyvä heitto. Yksi parhaista ikinä. Täältä Mako 3 tosiaan osu vähän oksaan ja nyt osu sitten puuhu. 3. heittoa. Täällä lähdetään skrämpläämään. Ja se oli ihan hyvä heitto, just siinä minne mä halusinkin. Ja tämä, todella hyvä heitto, mutta se osui puuhun. Ja toi ärsytti kauheasti, se olisi oikeasti mennyt korille. Proputter D-line. Se oli ihan hyvä heitto. Siinä on hyppöputti. Paariin. Se oli oikeastaan aika hyvä. Vähän meni pitkäksi, mutta kai siinä. Siinä sitten Mako 3 taitaa ottaa tuplabogi. Tämä, mä en ymmärrä mitä tossa kävi. Jäi vaan käteen ja tästä sitten bogia puttailemaan. Äsken oli paari tulossa, jos toi olisi mennyt, mutta ei. Tuplabogi. Voi voi voi. Nyt ei sainti putit oikein mene yhtään hyvin. Tästä midari silloin ihan mahikset hyvään tulokseen. Ainakin kun tuosta meni plus 3 ja 4 väylän jälkeen. Se on todella hyvä. Sama P2D-lainella ja sitten saint ottaa plus 6 sitä. Samoin Mako. Taas toi kirottu puu. Se osui taas 2 kertaa siihen. Oi voi voi. Se alkaa mennä hermoilla. Onneksi ei tarvii enää kauheasti heittää näitä ekoja väyliä. Ainakaan tällä, että heittää 4 putkea. Mutta tästä tosiaan Proputter D-line osui taas kerran puuhun. Ja siitä on vaikeeta lähteä skrampläämään sitten edes bogia. Se vähän lähti, mutta siitä niin Proputter D-line. Se oli ihan se mies. Se oli aika hyvä. Meni ihan korille. Tästä tuli pikkasen vähän kiire, kun siinä oli tulijoita, mutta ihan hyvä. Tästä Proputter. Ihan se mies. Siinä on puttipaikka. Tästä midori lähtee koittamaan. Mä lähdin tässä koittamaan, kun tää oli viimeinen kierros. Mutta osu alarautaan. Siinä olisi ollut kyllä slowmoon paikka, jos toi olisi mennyt. Mutta jep, double bogi P2D-lainille vähän ärsytti.
Siinä olisi ollut paikka niinku ykkös sijaan. Mako kolmelle bogi ja Midarille double bogi ja Paari Saintille. Silmäni loppui ihan hyvin. Tämä oli ihan hyvä roundi. 2 plus 5, 1 plus 7 ja 1 plus 6. Ja tässä näette kaikki tulokset. Ja me nähdään sitten toisella roundilla leadcardin parissa. Joten siihen asti, moikka!